Ja panokset ei kun kovenee. Mä toivoisin, että joku voisi tuoda mulle tähän 3452 markkaa pimeänä käteen. Sillä me päästäis tästä ikävästä tilanteesta ylitte koko porukka. $1720 ja Ilveksen kausikortti päätykatsomosta. Jaha, sitä luullaan, että aikuinen mies leikkii. 700 ja kasinoarpa, se on viimeinen tarjous. Nimittäin. Mä jos vaihdan ton vaihteen vaihtajan, sieltä on Helsingin juna tulossa minuutin päästä. Siellä herää porukka Turussa. Kuinka sitten suu pannaan? Ei uskota. 700 ja S-arpa. Oi niin. Ai. Jumala on pilvessä.